Captain Buck. Kyllä, ole valmis. Kyllä se niin on, että tässä elämässä ei ole mikään kestävä. Ihan totta. Mutta Jeesus on Kristus, aina niin on kestävä. Ei mitään kestävä. Ensi kuuta
tulee tänne vierailemaan meidän seurakuntaan. Ja kello 15 alkaa myös tämä tilaisuus, ja menee sitten aina tuohon iltaan asti, varmasti jokin puoli kuuteen asti jopa. Koska se tulee olemaan kaksi tilaisuutta. Saattaa jopa pitempäänkin mennä. Mitä siinä on sitten vain kahvi tarjolla välillä ja sitten jatketaan taas iltaan asti. Että oikein valtava ilo varmasti tulee tässäkin tapahtumaan ja tulemaan. Että kaikki mukaan siihenkin sitten, kun hän tulee täällä ei meillä. Niin. Joo, meillä on muuten todennäköisesti ruotsalaisten kanssa yhteinen kokous. Se on hyvä, että sanoit, että tässä on varmasti huomattiin jo enää. Ja se on sitten kello 11. Sen sijaan ei kello 15. Hyvä, että mainitsit tästä. Se on yhteinen tilaisuus ruotsalaisten kanssa. Meillä on nimittäin tehty sillä tavalla, että me kerran kuukaudessa aina pidetään ruotsalaisten kanssa yhteinen tilaisuus. Ja tämä tilaisuus tulee olemaan nyt sitten ensi sunnuntaina, koska se on ensimmäinen sunnuntai ensi kuusta. Ja niin sitten täällä on 11 ollaan täällä ruotsalaisten kanssa. Että tervetuloa myös tähän tilaisuuteen. Ennen kaikkea. Nyt sitten ennen kuin olkoon.